Kuuntelet Ficomin podcastia Digiala huomisen ratkaisuja. Käsittelemme tällä podcast-kaudella ICT-alan toimintaympäristön kehittämistä, kyberturvallisuutta, innovaatiota, investointeja, uusia teknologioita. Tällä kertaa meillä on aiheena tämän hetken kuuma peruna, eli tekoäly. Näin europarlamenttivaalien alla tarkastelemme asioita paitsi Suomen myöskin EU:n näkökulmasta. Minä olen Ficomin toimitusjohtaja Elina Ussa ja vieraanani on tänään tekoälystä ja sen mahdollisuuksista keskustelemassa Suomen Googlen maanjohtaja Antti Järvinen. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Kiva olla täällä. Kiitos Elina ja Ficomin kutsusta. Ennen kuin hypätään sun varsinaiselle mukavuusalueelle tuonne tekoälymaailmaan, niin aloitetaan kuitenkin Antti susta ja sitten vähän Googlestakin. Sä oot yrittäjäperheen kasvatti Sastamalasta Pirkanmaalta. Millainen polku sut on tuonut tuonne Suomen Googlen johtoon? Näin se on. Polkuhan alkoi autoja pesemällä. Sieltä Sastamalasta isä oli autokauppias ja yrittäjäperhettä siellä. Isä ja äiti aina kannusti uteliaisuuteen ja pyrkiin eteenpäin ja jossain kohtaa sitten lukio-opintojen jälkeen päädyin kauppakorkeakouluun Helsinkiin opiskelemaan. Opiskelujen ohessa olin tosi aktiivinen KY:llä. Suosittelen sitä kaikille nuorille opiskelijoille. Menkää mukaan ylioppilaskuntatoimintaan. Se on varsin antoisaa ja palkitsevaa. Ja sieltä sitten päädyin työuralle. Aloitin työurani opiskeluaikaisten töiden jälkeen sitten en ihan suoraan ruotsalaisessa pörssiyhtiössä. Siinä taisin käydä välissä HITF Merchandising-nimisessä yhtiössä Menekin edistäjänä Unileverin GP-Class-jäätelöille muun muassa ja Disneyn Buena Vistan Disney-videoille. Sitten päädyin ruotsalaiseen pörssiyhtiöön DNG AB:lle, joka oli tämmöinen call center-yhtiö ja siellä pääsi vähän näkemään, mille jakelutiet näyttää, miten tuo vähittäiskauppa toimii. Sieltä sitten spinnattiin yhdessä silloisten yhtiökumppaneiden kanssa oma yhtiö Pointer Group, jota sitten päästiin kasvattaa ja kehittämään. Se erikoistui jakeluteihin ja jakelutiemarkkinointiin, kategorimanagementtiin ja kaupan kuluttajapromootioihin. Oikein opettavaista aikaa sai tehdä johtavien suomalaisten ja kansainvälisten kuluttajatuotteita myyvien yritysten kanssa töitä. Me myytiin se 2007 amerikkalaiseen Omnicom-konserniin. Se integroitiin osaksi TBVA Helsinkiä, joka oli siis entinen mainostoimisto PHS, ja siellä mä pääsin sitten muutaman vuoden elää ja hengittämään tällaista Suomen johtavaa luovaa yhteisöä, TBVA Helsinkiä ja näin, miten se koneisto toimii siellä. Oli erittäin opettavaista, kiinnostavaa aikaa, mutta veri veti ehkä sitten enemmän tuommoisen niin kuin systemaattisen bisneksen puolelle, ja siitä oli lyhyt loikka sitten mediatoimistomaailmaa. Se sattui sellaiseen hetkeen, jossa digitaalinen murros alkoi kiihtyä valtavasti 2010 vuodesta eteenpäin ja siinä oli tosi kiinnostava nähdä, että se driveri oli se muuttuva kuluttajan käyttäytyminen samalla kun teknologia kehittyi. Eli ekat älypuhelimethan oli tullut silloin ja käytiin jo semmoista pienimuotoista taistelua siitä, miten kuluttajien desktop-tietokoneiden käyttö internetissä alkaa pivotoitumaan mobiililaitteiden käyttöön internetympäristössä ja älypuhelinapplikaatiot alkoi yleistyä ja sitä kautta koko tämä digitalisaation kenttä meni uusiksi palvelukanavineen. Sieltä hyppäsin Sanomalle 2014, tosi mielenkiintoinen legi. Oltiin rakentamassa yhtenäistä sanomamediaa. Siellä fuusioitiin ja integroitiin Helsingin Sanomat, Ilta-Sanomat, Magasiin Media, Oikotie, Nelonen Media yhdeksi yhtenäiseksi Sanomamedia Finlandiksi ja rakennettiin sinne yhtenäinen myyntiorganisaatio, tuoteorganisaatio, markkinointiorganisaatio, asiakaspalveluorganisaatio ja vielä sen medialiiketoiminnan ne teknologia-alustat. Ja sieltä sitten Lontoon Headhunteri soitti ja siirryin 2016 Googlelle. Vettä on jo ehtinyt virrata Vantaajoessa aika pitkälti. 8 vuotta tulee täyteen nyt Googlella mulla. Ollut tosi kiinnostava legi ja tässä on nyt sitten nähnyt jo monta vaihetta siitä, miten teknologia on kehittynyt ja miten digitalisaatio on alkanut vaikuttaa kaikilla elämän osa-alueilla, poikkeuksetta kaikilla toimialoilla. Ja teknologiasta on tullut ehkä semmoinen moottori lähestulkoon kaikkeen, miten toimiva yhteiskunta tällä hetkellä toimii. Tuossa oli pitkä kulku sieltä Sastamalasta tänne Helsinkiin isolle kirkolle, mutta se vaikuttaa hirveän loogiselta. Tavallaan siitä on ohjannut tämä
niin kuin tavallaan... Loogiselle tai onnekkaalle. Utelias. Kumpaa se enemmän on? Niin, molempia totta kai, että mä oon aina ollut hirveän utelias ja sitten mä oon ollut onnekas siinä mielessä, mä oon saanut tehdä tosi fiksujen ihmisten kanssa aina töitä. Ja ne haasteet on ollut aina ehkä siinä hetkessä ja ajassa sellaisia, jotka on sitten pakottanut venymään ja pakottanut menevään sen oman mukavuusalueensa ulkopuolelle. Sulla ei ole teknistä koulutusta? Ei ole teknistä koulutusta. Oletko kaivannut sitä? Olen kaivannut ihan rehellisesti ja erityisesti silloin, kun aloitin Googlella, niin silloin mä sitä kaipasin tosi paljon. Google on insinööriorganisaatio, se on teknologiayhtiö ja kaupallisella taustalla siihen maailmaan meneminen niin oli kyllä rehellisesti sanottuna haastavaa. Mutta sekin täytyy todeta, että insinöörien kanssa on kyllä hyvin helppo tehdä. Näin se on. Se on hyvin virtaviivasta. Joo, kyllä, joo. No suosittelisitko sä digialaa niille, jotka nyt mahdollisesti pohtii tämmöistä, että pitäisikö niin kuin, onko se enemmän sitä teknisen koulutuksen puolesta puhujia tänä päivänä? Erittäin monitahoinen kysymys. Totta kai mä suosittelen digialaa, mutta mä suosittelen nuorille sitä, että ne tekee sitä, missä ne kokee oman intohimonsa ja näkee oman tulevaisuutensa. Ei digiala ole maailman ainoa ala, mutta ne, jotka kuitenkaan. Ne, jotka siitä innostuu, niin varmasti löytää sieltä palkitsevia tehtäviä jatkossakin. Mutta sen sanon samaan hengenvetoon, että kyllä teknologia koskettaa poikkeuksetta iso osaa tulevaisuuden työpaikkoja. Meni sitten mille alalle tahansa, että vaikka sä opiskelet lääkäriksi tai sä opiskelet juristiksi tai sä opiskelet biotieteilijäksi, niin vääjäämättä teknologia ja teknologiset työkalut, ratkaisut tulee siellä puolella vastaan. No Google on yksi maailman suurimpia digiyrityksiä, niin millainen Suomen Googlen rooli on tässä isossa kuvassa? Meillä on semmoinen hauska sanonta täällä Suomessa, että we aim to punch above our weight. Ja se tarkoittaa sitä, että me haluamme olla kokoomme merkityksellisempiä tässä Googlen sisäisessä toiminnassa ja meillä on siihen erittäin hyvä tilanne tällä hetkellä. Meillä on Yhdysvaltojen ulkopuolella niin suurin datacenter-investointi tuolla Haminassa. Me ollaan investoitu yli 2 miljardia euroa meidän datacenteriin Haminassa. Se on kyvykkyyksiltään yksi meidän johtavia datacentereitä tällä hetkellä. Se pyörii yli 90% uusiutuvalla energialla. Eli se on siinä mielessä maailman mittakaavassa myös yksi johtavia datacentereitä, ei pelkästään meillä, vaan kaikilla muilla. Ja yksikkökustannuksiltaan myös erittäin tehokas. Me ollaan sen datacenterin kylkiäisenä sitten onnistuttu investoimaan 5 tuulivoimapuistoa pitkillä ostosopimuksilla Suomeen, joka takaa meille pääsyn tähän uusiutuvaan energiaan täällä. Ja se on siinä mielessä hieno tämmöinen esimerkkikeissi. Se on yksi ulottuvuus, miksi me ollaan tärkeitä amerikkalaisesta meidän pääkonttorivinkkelistä. Toinen on se, että meillä on maailman mittakaavassa täällä johtava peliala. Ja peliala on isosti kasvanut viimeisen 10-15 vuoden aikana. Siitä on ollut yksi iso kulma viihdeteollisuuteen ja nämä suomalaiset peliyhtiöt on skaalannut globaaleiksi aika aikaisessa vaiheessa ja yhteistyö heidän kanssaan on erittäin merkittävää tällä hetkellä Suomi-kontekstissa ja se kiinnostaa totta kai sitten tuolla Yhdysvalloissa asti. Että tässä on ne muutama ulottuvuus, että minkä takia me ollaan tilanteessa. Kolmas elementti nyt sitten tässä tekoäly- ja pilvipalvelusiirtymässä on se, että meillä on paljon yrityksiä myös Suomessa, jotka on teolliselta automaatioltaan aika pitkällä. Et me otettiin täällä ensimmäisten joukossa ERP-systeemit käyttöön aikanaan 90-luvulla. Meillä on hyvä infrastruktuuri. Meillä on maailman mittakaavassa edistykselliset teleoperaattorit, televerkot Suomessa ja sitä kautta niin me nähdään, että meillä on myös ehkä kokoomme isompi pilvipalvelumahdollisuus täällä Suomen markkinassa. Toihan on sinänsä, jos te näette, että te olette kokoonne suurempi vaikuttaja siellä Googlessa, niin se on sama, Suomikin on kokoonsa suurempi vaikuttaja myöskin sitten taas niin kuin Euroopan mittakaavassa, jos puhutaan digiasioista. Se on juuri näin ja toivottavasti jatkossa myös näin, että nythän sitten tässä tekoälyyhteydessä käydään paljon keskustelua siitä, että missä se tekoälymahdollisuus on kaikista suurin, nimenomaan se economic opportunity ja taloudellinen ulottuvuus ja sitten siinä on 2 koulukuntaa. Toinen koulukunta sanoo, että se on suurin siellä, missä on absoluuttisesti suurimmat bruttokansantuotteet, toinen ja myös absoluuttisesti suurin väestömäärä ja toinen koulukunta sanoo, että se on niin kuin pitkälti kehittyneissä maissa, kehittyneissä markkinoissa, joissa sitten teollinen rakenne
on sen tyyppinen, että se tukee sitä, koulutusrakenne on sen tyyppinen, että se tukee sitä ja julkisen sektorin pilvipalvelusiirtymä on riittävän pitkällä niin kuin se on meillä Suomessa ja niin edespäin. Mutta kiinnostavaa nähdä eikä pidä niin kuin unohtaa tässä kohtaa, että kyllä niin kuin globaalit yhtiöt, kuten Googlekin, niin allokoi resurssejaan sitten sen mukaan, mistä se kasvu tulee. Millainen toimintaympäristö Eurooppa on noin niin kuin Googlen näkökulmasta? Ja sitten vielä se, että onko Euroopassa erilaisia, tietysti haluan nähdä, että Suomi on siellä Euroopassa sitä tärkeämpää osioa, mutta onko erilaisia niin kuin osioita Euroopassa teidän näkökulmasta? Mä lähtisin ehkä siitä liikkeelle, oma kokemus ja sitten tietysti paljon meidän EMEA-johdon kanssa saanut tehdä vuosien aikana töitä, niin Eurooppa on ollut Googlelle maailman mittakaavassa hirveän opettavainen ympäristö. Tämä on hirveän fragmentoitunut verrattuna siihen amerikkalaiseen valtavaan yhtenäiseen koherenttiin sisämarkkinaan. Siellä on muutamia kieliä, meillä on Euroopassa kymmeniä kieliä. Siellä on yksi regulaatio, meillä on kymmeniä erilaisia lainsäädäntöjä ja regulaatioita. Ja me toimitaan sitten Euroopan yhteydessä niin kuin EMEA-alueena, jossa on myös Lähi-Itä ja Pohjois-Afrikka mukana. Eli siitä tulee sitten hyvin erityyppinen kompositio. Tämä fragmentoituneisuus on ehkä tuonut paljon oppeja tullessaan, että miten organisoidut yhtiönä, jolla on globaalit tuotealueet, sen tyyppiseen maailmaan, jossa sitten se go-to-market tapahtuukin lokaalilla tasolla ja sitä tuotekehitystä tehdään eri Euroopan maissa lokaalilla tasolla meidän globaaleille tuotealueille. Ja sitten meillä on tätä meidän niin kuin tietojen käsittelykapasiteettia muun muassa ympäri Eurooppaa, jotka on globaalisti meidän omien tuotteiden ja palvelujen käytettävissä, että sitten asiakkaiden käytettävissä. Regulaatiopuolella kaikki ei ole ehkä aina mennyt lankulle EUn kanssa, eikö niin? Mutta sekin on niin kuin huomattavasti muuttunut, että kyllä viimeisen 5-8 vuoden aikana se vuoropuhelu on muuttunut ihan erityyppiseksi regulaattorin ja myös sitten niin kuin EU-jäsenvaltiotasoisten toimijoiden ja isojen teknologiayhtiöiden välillä. Enkä tarkoita tässä ainoastaan Googlea. Että kyllä sitä keskustelua käydään ja se on hirveän tervetullutta, että sitä keskustelua käydään nyt eri tavalla. Koska silloin se yhteinen ymmärrys lisääntyy ja myös nähdään niin kuin molemmin puolin, että minkä tyyppiset asiat siellä ajaa eteenpäin toimivaa ja turvallista yhteiskuntaa. Sanon ehkä tähän nyt viimeiseksi sen, että tekoälyn suhteen niin kaikkien intressissä on se, että se on vastuullista ja se on turvallista ja se on se lähtökohta. Mutta sitten samaan aikaan niin innovaatio pitää pystyä mahdollistamaan ja sen takia meillä se vuoropuhelu pitää olla siellä. Joo, palataan tuohon vielä tuossa jonkun ajan kuluttua. Mennään se siihen tosiaan tähän varsinaiseen pihviin, joka on tähän tekoälyyn liittyen, niin teillä julkistettiin tämmöinen tutkimus liittyen tähän, miten tekoäly voisi olla hyödyksi ja minkälainen merkitys sillä on Suomen kansantaloudelle, niin lyhyesti. Miten tekoäly voi olla hyödyksi Suomelle ja ajatellen nyt sitten koko yhteiskuntaa? Ihan sellainen lyhyt hissipuhe, jos lyhyt hissipuhe. Lähtökohdat on valtavan hyvät. Niin kuin mä tuossa äsken totesin, niin meillä on erittäin hyvä infrastruktuuri täällä. Meillä on verrattain korkea koulutustaso ja kyky ottaa uutta teknologiaa käyttöön meidän yhteiskunnassa. Meillä on lähestulkoon maailman tekoälymyönteisin hallitusohjelma, niin kuin sanoin Kauppalehden haastattelussa viime viikolla, että tämä niin kuin lähtökohta on valtavan hyvä tälle. Se, missä meillä on sitten riskejä, niin meillä on kohtuullisen vähän tutkimusta sillä puolella, eli tuskin innovaatioita tulee Suomesta. Meillä on myös kohtuullisen vähän pääomia täällä käytössä, eli nämä on ne muutama uhkakuva siihen liittyen. Jos me katsotaan sitten, että missä se niin kuin iso mahdollisuus on, niin on lähinnä siinä, että kun me ollaan pitkällä pilvipalvelusiirtymässä, me ollaan hyviä ottamaan käyttöön uutta teknologiaa, me ollaan jo otettu käyttöön paljon edistyksellistä teknologiaa suomalaisessa yhteiskunnassa niin julkisella sektorilla kuin yksityisellä sektorilla toimialasta riippumatta, niin meillä olisi mahdollisuus nyt lähteä implementoimaan tekoälyä olemassa oleviin toimintamalleihin, olemassa oleviin prosesseihin ja sitä kautta saavuttaa tehokkuus- ja tuottavuushyötyjä ja myös sitten vapauttaa sitä resurssia sille innovaatiolle ja kehittämiselle ja kasvun tekemiselle. Mahdollisuus on kaikista suurin palvelusektorilla. 75% siitä tekoälyn upsideista tämän tutkimuksen mukaan, joka on 25 miljardia lisää bruttokansantuotetta vuotuisella tasolla 10 vuoden kuluttua, jos me onnistutaan tässä tekoälyn käyttöönotossa, niin se on palvelusektorilla suurin, se on kaupassa suurin ja se on julkisella sektorilla suurin.
Mutta se on myös merkittävä esimerkiksi liikenteessä, se on merkittävä myös rakennusbisneksessä sen takia, että ne on absoluuttisesti niin isoja sektoreita meidän yhteiskunnassa. Sen raportin mukaan pelkästään liikenteen ja liikenne- ja logistiikkasidonnaisten operaatioiden niin kuin positiivinen vaikutus olisi 5 miljardia lisää bruttokansantuotetta vuotuisella tasolla. Ja sitten jos me ei onnistuta, onko se sitten vaan, että me tullaan hitaammin perässä vai onko peli menetetty? Kyllä mä luulen ja pahaa pelkään, että peli on osaltaan menetetty. Että jos me ollaan niin kuin hitaita tässä tekoälysiirtymässä, niin se vaikutus tämän tutkimusraportin mukaan on vain 4-5 miljardia niin kuin lisäystä bruttokansantuotteeseen. Me ollaan aika maltillisessa bruttokansantuotteen kasvussa. Se on nyt läikännyt meillä 15 vuotta. Me ollaan laahattu perässä. Kyllä joku muu menee ja tekee sen, eikö niin? Et me ei olla yksin tässä eurooppalaisessa kilpailukentässä, me ei olla yksin globaalissa kilpailukentässä. Ja nyt, koska nämä teknologiat on kaikkien saatavilla, niin kyse on ketteryydestä ja nopeudesta. Ja taas toisinpäin, siihen meillä on hyvät mahdollisuudet. Me ollaan oltu aika aktiivisia tässä keskustelussa, että jo viime vuosikymmenen lopulla niin elinkeinoministereinä toimijassaan esimerkiksi Mika Lintilä ja Katri Kulmuni, jotka nyt muuten molemmat pyrkii EU-parlamenttiin, niin piti esillä tekoälyä ja peräänkuuluttivat tekoälyn aktiivista hyödyntämistä juuri tässä, niin kuin totesit, niin ilmastonmuutoksen torjunnassa tai sitten myöskin sote-palveluiden kehittämisessä. Ja esimerkiksi jo vuonna 2019 niin Kulmuni oli sitä mieltä, että olisi luotava pikaisesti semmoinen toimintakulttuuri, joka kannustaisi tähän tämmöiseen tietojen jakamiseen, yhteiskäyttämiseen ja yhdistämiseen. Niin miten meillä nyt sitten on, me ollaan oltu vähän aktiivisia ja oltu vähän niin kuin etukenossa, mutta onko nyt käynyt niin, että poliitikkojen kiinnostus esimerkiksi tekoälyä kohtaan on vähän sammunut? Miten kuka tätä keskustelua nyt käy? Käykö meillä tätä keskustelua ne tahot, joiden pitäisi käydä? En lähtisi sanoa, että kiinnostus on sammunut, mutta sanoisin, että muut asiat on ottanut yli tällä hetkellä. Että me ollaan sellaisessa jatkuvassa kriisimoodissa oltu nyt tässä aika monta vuotta. Suomi taisi olla ihan ensimmäisiä maita maailmassa, joka loi kansallisen tekoälystrategian 2017. Mutta tässä on kriisi toisensa jälkeen seurannut ja nyt jos katsoo uutisia viimeiseltä 2 vuodelta, niin meillä on sotaa, konflikteja, haastavat energiamarkkinat, ikääntyvä väestö, julkisen sektorin kestävyysvajetta, korkeat korot, inflaatio, muutamia mainitakseni ja sitten tämä tuottavuuskasvu laahaa perässä ja sen takia tässä tilanteessa pitäisi nyt pystyä myös katsomaan muita vaihtoehtoja, millä tämä yhteiskunta pärjää. Nyt meillä on se maailman tekoälymyönteisin hallitusohjelma, mutta en muista nähneeni yhtään teollisen skaalan julkisen sektorin tekoälyhanketta, josta olisi uutisoitu. Muistatko sinä? Ei tule mieleen, se on ihan totta. Ja sitähän me tarvitaan nyt. Eli ne, jotka on siellä päätöksentekijöinä, ne, jotka on valmistelijoina näissä hankkeissa, niiden pitäisi nyt ryhtyä sanoista tekoihin ja niiden pitäisi katsoa, että mitä siellä strategiapapereissa ja toimenpidesuunnitelmissa on ja saada ne aika nopeasti liikkeelle. Ja sama koskee yksityistä sektoria ihan yhtä lailla. No nyt jos mietitään, että nämä keskustalaiset Lintilä ja Kulmuni pyrkii euroedustajiksi, niin onko heillä paremmat mahdollisuudet vaikuttaa näihin kysymyksiin sieltä Euroopan parlamentin kautta kuin sitten täällä koto-Suomessa? Kenen asia tämä edistäminen on? Onko tämä? Suomen pitää vaikuttaa siellä, missä Suomea koskevia päätöksiä tehdään, eikö niin? Ja jos Euroopan parlamentti on se paikka, jossa tehdään päätöksiä, jotka vaikuttaa siihen, miten me voidaan ottaa tekoäly käyttöön, niin meidän pitää vaikuttaa siellä. Kansallisella tasolla me huolehditaan siitä toimeenpanosta ja kansallisella tasolla me myös tehdään ne investointipäätökset, eikö niin? Jolloin täällä meidän pitää saada nyt tekoja aikaiseksi. No tämä vasta valmistunut EUn tekoälysääntely, niin miltä se näyttää Googlen silmin katsottuna? Uhka vai mahdollisuus? Se on ollut pitkä prosessi. Positiivista on se, että me ollaan riskiperusteisessa sääntelyssä niin kuin ylätasolla, eli ylätasolla se lähestymistapa on oikein tyyppinen. Me ei säädellä tekoälyn kehittämistä, vaan me säädellään niitä käyttökohteita, mutta itsessään siitä tuli monimutkainen. Sen implementaatio on vielä arvotus. Sen implementaation kuormittavuus on vielä arvotus. Aura Salla oli kansanedustaja, joka nyt myös pyrkii europarlamenttiin meillä viime viikolla yhdessä tapahtumassa paneelissa ja hän pelkäsi, että tämä uusi tekoälyasetus ja sen täytäntöönpano niin kuormittaa edelleen enemmän kuin esimerkiksi GDPR-siirtymä ja hän kysyi oivallisesti siinä keskustelussa, että tuliko maailmasta parempi paikka GDPR-siirtymän jälkeen ja mitä se käytännön tasolla vaikutti. Paranniko meillä ne jalot hienot tarkoitusperiaatteet, jotka kaikki allekirjoitamme toki, eikö niin?
vai lisättiinkö me hallinnollista byrokratiaa siinä prosessissa ja tehtiin siitä liian vaikea täytäntöön pantavaksi pienille yrityksille, keskisuurille yrityksille, joilla ei ole kaikkia niitä compliance-resursseja olemassa. Ja se on mun mielestä nyt hyvä kysymys seurattavaksi myös sitten tämän tekoälyasetuksen täytäntöönpanossa. Meillä ei liene jäsenvaltiona muuta mahdollisuutta kuin panna se täytäntöön, mutta nyt kun se siirtymäaika alkaa, niin pitää tosi läheisesti seurata sitä, että miten sitä pannaan täytäntöön ja reagoida niihin asioihin, mihin voidaan reagoida ja voidaan vielä vaikuttaa, jotta siitä ei tule liian kompleksia eli siitä ei tule liian raskasta. Ja kyllä mä toivon, että tässä tosiaan, jos Aurasellakin nostaa tämän GDPR:n tähän niin kuin rinnakkaisena, niin tästä ei tule samanlaista. Se GDPR:n osaltahan on tilanne myöskin se, että siinä ei ole tehty sellaista arvioa siitä, mikä sen vaikuttavuus on ollut eurooppalaiselle kilpailukyvylle, innovaatioille, investoinneille. Ja tämmöinenhän pitäisi ilman muuta tehdä. Meillä pitäisi olla uskallusta ja rohkeutta myöskin arvioida tehtyjä päätöksiä. Ja musta tuntuu, että se on niin kuin aiheena semmoinen, että sitä ei voi oikeastaan edes nostaa, koska se on niin jakava. Kyllä vaan ja edelleen allekirjoitan ne tarkoitusperät siellä ja ollaan niistä kaikista täysin samaa mieltä, mutta silloin kun puheessa viitataan siitä, että tästä tuli nyt globaali johtava esimerkki, miten tämä regulaatio pitää tehdä, niin pitäisi olla myös sitten evidenssiä näyttää, että mikä siinä oli hyvää ja mihin se johti, mikä parani, mikä ei parantunut, mitä voidaan korjata, kun mennään eteenpäin, miten se vaikutti yritysten kilpailukykyyn, miten se vaikutti yritysten resurssien käyttöön, minkälainen tuottavuushyöty tai taakka siitä tuli, vaikuttiko se merkittävästi niihin asiakassuhteisiin ja niiden asiakassuhteiden pysyvyyteen esimerkiksi näissä yrityksissä, jotka on implementoinut GDPR:n omiin toimintamalleihinsa ja niin edelleen. Tosi moniulotteinen kokonaisuus. Sitten vielä näistä työpaikoista. Hirveän usein, kun tekoälystä puhutaan, niin meillä häviää jotkut työpaikat kokonaan. Niin otetaan toisesta vinkkelistä, että mitkä alat hyötyy eniten? Otetaan tosin kautta tämä sama ajatus. Mä tuossa just listasin noin palvelualat, mutta jos jatketaan niin kuin työpaikoista ensin ylätasolla hetki, niin kiinnostavaa on se, että mediahan on maalannut pitkään sellaista kuvaa, että tekoäly vie työpaikkoja paljon. Ja nyt tämän tutkimusraportin mukaan ainoastaan 6% työpaikoista olisi sellaisia, jotka korvaantuisi automaatiolla, mikä on valtava hyvä uutinen. No sitten heti perään 75% työpaikoista on sellaisia, joissa tekoäly tulee tavalla tai toisella koskettamaan sen työn luonnetta, muotoa ja tapaa, miten sitä työtä tehdään, kun me mennään tästä eteenpäin. 63% muistaakseni sen tutkimusraportin mukaan niistä työtehtävistä on sellaisia, joissa tuottavuus paranee merkittävästi. Ja nyt mä lunttaan sen verran, että mä katson tätä yhtä tutkimusraportin yhteenvetoslaidia tuossa näet, niin tämä käytännössä kertoo sen, että tuottavuus on 2010-2019 ollut niin kuin ykkösen indeksissä täällä. Niin tässä todetaan muun muassa, että informaatio- ja finanssisektorilla niin se tuottavuushyöty olisi lähes tupla jatkossa, jos tekoäly otetaan käyttöön. 10 vuoden aikajänteellä tästä eteenpäin mennään. Liike-elämän palveluissa ja muun muassa sitten tuolla kiinteistösektorin niin kuin palveluissa ja miten me pyöritetään, mikä on suomenkielinen sana, facilities management. Sillä puolella tuottavuushyöty on niin kuin 70% nykyisen päälle. Me katsotaan julkista hallintoa ja koulutusta ja terveydenhuoltoa 60% tuottavuushyötyä nykyisen päälle. Sitten me katsotaan raaka-aineita ja muun muassa jätehuoltoa ja kierrätystä ja tämän tyyppisiä asioita. Tuottavuushyödyt on 30%. Ja yhteiskunnan kannaltahan tuo sote-puoli on se varmaan ihan se on yhteiskunnan kannalta ihan keskeisessä roolissa ja puhutaan aika merkittävistä tuottavuushyödyistä täällä. Ja sitten täällä esimerkiksi tukkukauppa, vähittäiskauppa 30% tuottavuushyötyjä turismissa, muissa palveluissa, muun muassa esimerkiksi ravintola-ala menisi tonne, niin 30% tuottavuushyötyjä. Valmistava teollisuus 20% tuottavuushyötyjä 10% aikajänteellä ja sitten täällä tämä liikenne, logistiikka 10% tuottavuushyöty, mutta koska se on niin iso sektori, niin se absoluuttinen rahamäärä alkaa olla aika iso. Mutta sanoit siinä alussa, että siis 75% työpaikoista on ne, joihin tekoäly tulee vaikuttamaan. Kyllä. Onko tosiaan niin, että meillä on niin kuin 1/4 duuneista semmoisia, että niihin ei tekoälyn murros tulee vaikuttamaan mitenkään? No tuskin mitenkään, mutta ei merkittävällä tavalla niin, että se tuottavuushyöty olisi siellä niin kuin valtavan iso. Kiinnostavaahan tuossa on se, jos katsot historiapeiliin, niin tähän mennessä tämä on mennyt niin, että kun teknologia on kehittynyt, niin valmistava teollisuus on hyötynyt kaikista eniten, eikö niin? Ja sitten kaikki tämä logistiikka on hyötynyt siellä kaikista eniten. Ja kaupan rakenteet ja tilaustuote, toimitusketjut on hyötynyt eniten. Nyt tämä on kääntymässä toisinpäin. Ja nyt me ollaan ensimmäistä kertaa menossa sen tyyppiseen maailmaan, jossa nyt jo ekonomistit mallintaa,
että palvelusektori on suurin hyötyjä. Ja tämä tekee tästä tosi kiinnostavaa. Mä käytin viime viikolla sellaista esimerkkiä, että vähittäiskauppiaille esimerkiksi oli hankalaa viime vuosikymmenellä se, että niillä oli fyysinen jakelu. Ja sitten siihen rinnalle piti alkaa rakentaa verkkokauppaa ja piti alkaa tekemään niitä verkkokauppainvestointeja. Alettiin puhua omnichannelista. Se oli ylimääräinen investointi, se oli ylimääräinen kuluerä, se oli ylimääräisen jakelukanavan pystyttäminen, se oli ylimääräisen uuden toimintamallin rakentaminen ja nyt niitä on integroitu sitten tällä vuosikymmenellä osaksi tätä tämmöistä omnichannel-toimintatapaa, jossa saat monikanavaisessa jakelussa. Tekoälysiirtymässä tämän tyyppistä ei tapahdu. Tekoäly voidaan adaptoida sinne nykyisiin olemassa oleviin toimintamalleihin, prosesseihin, operaatioihin. Jotka vain tehostaa. Jotka vain tehostuu siellä ja paranee ja aikaa ja resursseja vapautuu. Mutta mitä se vaatii? Se vaatii uudelleen kouluttautumista. Se vaatii sen osaamisen, se vaatii sen talent poolin, joka voi sen tehdä. Ja jos sitä osaamista ei ole, niin se ei ole mahdollista. Ja siksi esimerkiksi uudelleen koulutushankkeilla on sitten iso rooli tässä kohtaa. Eli nyt kun puhutaan näistä työpaikoista, niin 75% aika kiire uudelleen kouluttautumaan, mutta samaan aikaan se 25%, niin todennäköisesti siellä sitten työkalut on valmiimpia jo, joita he tulee hyödyntää. Ja siellä sitten perusdigitaaliset taidot käyttää työssä vaadittavia työkaluja ja teknologioita, niin on niin kuin nytkin. Eli sun tulee seurata, sun tulee pystyä käyttämään niitä päätelaitteita, ohjelmistoja ja ratkaisuja pärjätäksesi siinä työssä ja tehdäksesi sen työnantajan odottamalla tavalla. Musta tuntuu, että me voitaisiin jatkaa tätä keskustelua aika pitkään tänään, mutta mä luulen, että me siirrytään nyt tänne kuulijakysymyksen puolelle. Me ollaan juteltu Suomen Googlen maajohtajan Antti Järvisen kanssa tekoälystä ja myös sitten siitä, että miten sä oot sinne digialan johtajapositioon päätynyt. Me kysyttiin etukäteen meidän somekanavissa, että mitä ihmiset haluaisivat sulta kysyä. Ja tällainen kysymys ajateltiin tähän loppuun poimia. Oikeastaan tässä on 3 kohtaa. Milloin sä oot itse ekan kerran tietoisesti käyttänyt tekoälyä? Mihin sä sitä nykyään hyödynnät? Ja mikä itsellesi siinä on parasta? Ensimmäisen kerran tietoisesti käyttänyt tekoälyä. Mä muutan vähän kysymystä. Milloin mä oon ensimmäisen kerran nähnyt sellaisen ratkaisun demon, josta mulle tuli wow-fiilis. No, tiesit käyttäväsi? Siis mä tiesin, että siellä on tekoäly, niin kuin machine learning-algoritmit takana. Tämä tapahtui 2017 tai 2018 meidän pääkonttorissa Mountain Viewssä. Ja silloin yksi meidän tuotejohtajista esitteli tällaisen demon meille, jossa näytettiin, että miten puheohjatusti käytännössä niin kuin Google-haun tausta-algoritmeista hoituu matka- ja autovaraukset koko perheelle olemassa olevaa ostohistoriaa, olemassa olevia preferenssejä hyödyntäen. Ja se oli aika makea demo käytännössä, että silloin Google Assistant oli tulossa markkinaan ja sitten Benny meille rullasi läpi sellaisen demo, jossa sitten hän jutteli tietokoneen kanssa ja tietokone hoiti hänelle Italiasta hotellivarauksen ja lennot perheelle ja autovarauksen ja tiesi, että 4 henkeä lähtee mukaan, niin sieltä valittiin sopivan kokoinen auto ja tiesi, että hän on Hertzin kanta-asiakas ja niin edelleen. Eli se oli niin kuin makea käytännössä nähdä ja silloin siinä hetkessä, josta on nyt sitten 7 vuotta aikaa, niin tuntui, että vau, tässä on jotain suurta tulossa. Nyt sä käytät itsekin tätä. Joo, ja nythän meillä on niin kuin hyvin samantyyppisiä sitten ratkaisuja ja palveluja jo käytössä, eikö niin? Ja mä käytän ihan päivittäin meidän sisäisissä työkaluissa Google Docsissa Help Me Write. Mä annan sinne bullet pointteja ja se auttaa mua luonnostelemaan sinne dokumentaatioon. Mä saan business planin meiltä jonkun sektorplanin katsottavaksi, niin mä voin katsoa sen tekoälyn avulla, että mitä se sektorplani on syönyt ja auttaa sitten itseäni niin kuin summeeraan sen, mitä siellä on ja niin edespäin. Tosi makeita juttuja. Mitä mä tein viimeiseksi tekoälyllä, niin oli viime viikolla, mä kysyin meidän Geminiltä. Mulla on sisäinen testiversio myös siitä käytössä, että haluaisiko se olla mun tenniskoutsi. Ja se oli aika ällistyttävää. Hän ei halunnut. Hän halusi olla. Gemini halusi olla mun tenniskoutsi ja sanoi, että tässä on niin kuin pikkuhiljaa kulman takana mahdollisuudet, että lataa kuvia, videoita tänne. Hän auttaa analysoimaan ne, antaa palautetta lyöntitekniikasta, antaa palautetta jalkatyöskentelystä, sijoittumisesta kentällä. Lupas tehdä mulle harjoituspäiväkirjan, lupas auttaa tavoiteasetannassa, lupas auttaa edistymisen seurannassa, lupas hakea verkosta sopivia opetusvideoita mulle, jotka sopii juuri siihen, miten... Niin. Se voi olla aika tylykin hei. Miten minun pelaamiseni on arvioitu ja sitten lupas
halukas hakea vielä niin kuin motivational ja inspirational tavaraa sieltä verkosta ja sitten sen lisäksi lupasi antaa vielä psykologisia tippejä siihen, että se harjoittelumotivaatio pysyy yllä ja sitten myös psykologisia tippejä siihen, että minkälaisilla pelitaktiikoilla voi pärjätä vastustajaa vastaan. Sitten tietysti täytyy sen verran härnätä näitä malleja, että sitten kokeilin, että onko mahdollista myös saada vinkkejä siihen, että how to annoy your opponent, että miten sitten voi niin kuin nätisti tenniksen hyvässä hengessä vastustajaa häiritä. Ja siihenkin tuli aika hauskat ja kivat vastaukset, jossa sitten haluttiin kunnioittaa vastustajaa, mutta kerrottiin nätisti, että tämän tyyppisiä asioita sä voit tehdä siellä kentällä, että juhlit vaikka omia onnistumisia ja niin päin pois. Hauska nähdä sitten muutaman kuukauden päästä, että millainen tennisstarasusta vielä tulee näillä ohjeilla. Niin, takana loistava tulevaisuus, että tuskin staraa enää tulee, mutta se on kivaa liikuntaa toimistotyöläiselle. Hyvää harrastamista. Kuuntelit Ficomin podcastia Digiala huomisen ratkaisuja. Studiossa olimme minä, Elina Usso ja Suomen Googlen maajohtaja Antti Järvinen. Käy katsomassa lisätietoja Digialasta Ficomin verkkosivuilta osoitteesta ficom.fi. Meitä kannattaa seurata myös eri somekanavissa. Kaikki Ficomin podcast-jaksot löydät niin Spotifysta kuin YouTubesta.